Otas niinku mitä paineita. Niin, siis tällä rinnalla. Mistä jo pitää ottaa sen? Mistä lähtien aina? Se on se paikoille vaan, ei vielä. Ja sitten kun se on tyhjä. Miten mikä meidän taktiikka? Mitä se, miksi se paikoille? Kokeillaan, ottaa jokainen vedettyä sen niinku piirrotalle tästä työkierrosta. Muuta sinne on niin vaihtoehto laitu. Mika, juo sitten kans. Mika ei juo. Ihan reippaasti juo. Ja sitten, jos mä oon viimeinen, niin siellä ei saa noin paljon. Tää on muuten Tai viime. sitten se toinen kierros. Ja sit se tehdään silleen, että se kuka juo tyhjät, niin sit se lyö ne tähän ja Joo. Onks valmista? Joo. Pitäis kädet olla tässä näin vai? Varmaan täysin, kun No tässä niin, täytyy olla. paikoillaan ne valmiit. Hep. Lähtee menee. Niin piti. Ai noin vähän. Mika. Jääköhän sit kaikki? Tuleeko vielä toinenkin? Hyvin hei. Tulee. Toinen pullo. Ei tule. Harri vetää kaikki vähän. Nopea. Tulee vielä toinen kerta. Ei. Vähän. 26 sekuntia. 40. Uusi aika. Ennätys on